Olemme saapuneet alueelle, missä villipedot ovat valloillaan. Täällä he ovat. Täällä on hyvin vaarallisia eläimiä nimeltään Benjamin ja Roni. Benjamin on yleensä hyvin herkkä ja vihastuu herkästi. Jeppe, tuossa on nokkosia! Benjamin tykkää myös juoda paljon kokista. Ja Roni tykkää pyöriä mäissä. Mun nimi on Roni. Tuossa on nokkosia! Mut tässä ei. Nämä olennot tappelevat hyvin usein, koska heillä ei ole muutakaan tekemistä. Saan kysyä, miten meni nyt näin omasta mielestä? En osaa puhua. Leppä, Kertun Kusta. Tää olento on hyvin vaarallinen. Hän syö Leppä, Kertun Kustaa. Ja näin edelleen. Vaarallisempi otus nimeltä Benjamin on oikeasti vaarallinen. Hän on aivan sekopoltsi. Häh? Tämä olento on hyvin vaarallinen. Hän on aivan kännissä ja tykkää tästä. Mä kaskaan mun torvea. Tästä tämä alkaa. Se on mun faija. Miksi sä noin teit? Siis oikeesti oot sä tosissas? Roni, tuo oli pelkkä esitys. Te vaan näyttelitte. Ei. Lähetään, Pensku. Miksi toi Roni on aina tolla?